Lotto uudistuu tammikuun puolessa välissä. Tuplausominaisuus poistuu ja tilalle tulee Lotto Plus. Pelitapahan on tuttu jo Viking Lotosta. Yksi rivi lottoa maksaa edelleenkin euron ja plussattuna euro 50. Jokaiselle plussatulle riville kone arpoo yhden plusnumeron 1 ja 30 välillä. Jos olet pelannut rivisi plussana ja plusnumero osuu voittavaan riviin, saat voittosi 5-kertaisena pois lukien päävoitto. Pelkällä plusnumeron osumisella voitat 5 euroa. Ja plussaa pelanneet voittavat lähes 3 kertaa useammin. Uusi lottokuponki näyttää tältä, ja täältä alhaalta löytyykin tuo uusi plusruudukko. Uusi voittotaulukko näkyy tässä. Jos olet pelannut pelisi siis plussana ja pelkkä plusnumero osuu riviisi, voitat tuon 5 euroa. Jos tämän lisäksi saat jonkin näistä voittoluokista oikein, voitat voittosi 5-kertaisena, pois lukien päävoitto. Uuden pelitavan myötä Loton peliaika muuttuu. Jatkossa peliaika päättyy 21.45 ja arvonta nähdään heti 10 uutisten jälkeen. Uusi vuosi ja uudistunut Lotto. Mitä sinä tekisit, jos voittaisit?